Hyvä päätös. Hieno keksintä. Kiitos. Joo, kiitos. Kiitos. Ja saatana päivän valo kestää. No ei hemmetissä. Missä Jermu on? Se on tuolla lehdistötilaisuudessa. Mutta eikö sun pitänyt hoitaa se? No piti. Onko se siellä yksi? Oh. Jumalauta. Herra pääministeri, mikä on hallituksen virallinen kanta pakolaispolitiikkaan ensi vuonna? No kysymyshän on vaikea, mutta nyt on valoa tunnelin päässä näkyvissä kyllä, että aikamoinen porukka sitä sitten otetaan. Mistä maista Suomi ottaa pakolaisia? No Penasen siinä keksi ihan viime metreillä, että veti ässän hihasta ja sanoi, että otetaan neekereitä ja rättipäitä ja kaikkia mutiaisia, niin annetaan vaan 2 päivän paperit niille, niin heitetään sitten ulos, niin hämätään niin kuin vihreitä sillä. Vihreät on ihan sekaisin, että budjetissa määrärahat kyllä kun totta kai käytetään, että Penasen ehdotti, että Ruotsista ostetaan sitten naisia, siirtolaisnaisia ja Liettuasta ja Latviasta, kun meille jää kuulemma vielä siitä sitten kuitenkin vielä jonkin verran rahaa itsellekin. No mutta tämähän on täysin rasistinen lausunto. Mitä? Valtioneuvoston Mitä täällä on puhuttu? Meillä on hallituksen iltakoulu ja me tarkennamme siellä Jermun antamaa lausuntoa. Älkää he ajako tätä ulos. Hei! Ääni harava!